Eli mennään ekana sinne, on se nyt Chrome tai millä te nyt haluatte selatakin, niin sellainen osoite kuin Artec 3D, eli ARTEC, Artec 3D. Niin tuon kun laittaa, niin silloin se sinne pääsee. Ja se on tämä sivusto. Ja sieltä tulee sitten Researches, sieltä 3D Models ja katsotaan oliko se toi Medical, missä meillä on se ranne, joo, tai käsi. Eli ARM on skannattuna siellä. Noin. Eli sieltä käytte hakemassa. Se näkyy tuossa Artec 3D, 3D Models ja ARM. Eli mä oon täältä, mistä mä nyt menin, Researches ja 3D Models, Medical ja sieltä ARM. Niin sieltä päästä tuohon. Ja kysykää, jos nyt ei löydy, niin, tai kysytte kaverilta. Niin. Hyvä. Sitten kun teillä on tuo malli tuossa edessä, niin meidän pitäisi saada se nyt sitten ladattua. Mun pitää hyväksyä täältä nämä cookies pois, niin sitten me päästään täällä alareunassa ehkä katsomaan, että siellä on tuo download. No se ei näe mulla nyt kunnolla, niin mä klikkaan tää pienemmäksi tää ruudu. Näin, niin katsotaan nyt, että pääseekö katsomaan. Vähän näköjään bugittaa jollain tavalla. Tossa olisi. Tuolla, hyvä. Se oli hukassa. Kiitoksia. Näin, niin siellä oli free download. Ja sieltä sitten otetaan se STL-malli. Toi Maija-malli, niin jos te sen lataatte, niin se formaatti on, mä nyt katson mikä se on, niin se on MB. Tää ei välttämättä aukea nyt Rinossa, en muista ainakaan, että aukeaa. Avataan se STL-malli. Ja se nyt tulee sieltä aika vauhdilla arm-stl.chip. Voidaan mennä sinne kansioon, tai mieluusti mennään sinne kansioon ja avataan se täällä, eli puretaan se STL-faili. Oikealla klikkaatte sitä ja extract all, eli pura kaikki. Ja se kysyy, että puretaanko tänne samaan juureen, no kyllä, puretaan vaan. Mä laitan pois, se käynnisti uuden tiedostonhallintasivun tuohon, mä laitan sen pois, niin nyt me nähdään tässä. Toi MB oli nyt se Maija-faili, se on yksi toinen ohjelma, Mesh Modeling ohjelma. Ja nyt toi STL on purettuna tuossa, eli siinä ei ole sitä vetoketjua eikä lue chippiä, niin se otetaan auki. Ja sitten sieltä löytyy kansio, se vielä auki. Niin siellä on sitten tämmöinen arm.stl, eiks niin? Sen voitte nyt siirtää Rinoon, drag and dropata Rino, jos haluatte. Jos se STL näyttää, että siellä on joku tämmöinen kummallinen formaatti, eli se ei näytä siltä Rinon formaatilta, se ei sano tuossa typessä, että Rino, niin voitte klikata sitä oikealla hiiren näppäimellä ja alin Properties sivu. No. Niin meidän pitää muuttaa tämä ohjelmisto, johon se linkkaa, eli tuossa on OpenSuite, siinä on Unknown Program, ja Unknown Application, siihen Change, ja nyt se antaa tästä ohjelmistot, millä se voisi se avata. Rino 8 ja OK, tai Apply ja OK. Niin nyt se muuttaa sen Rino-failiksi, Rino 3D.modeliksi. Nyt jos sitä kaksoisklikkaisi, niin se avaisi sen Rinon suoraan, mutta tämä STL, mikä siinä äsken oli, niin te voitte, jos teillä on Rino auki siellä taustalla, niin se voidaan drag and dropata, eli tuosta vaan viedään tänne Rinoon, niin tulee tämmöinen kuin File Options. Mä teen tämän nyt loppuun ja sitten, eli tuosta mä otan Open File, jos te haluaisitte tuoda sen lisäksi, eli sillä täydennettäisiin jotain jo olemassa olevaa failia, te ette halua, että se korvaa kaiken, niin silloin Import File. Noin. Tai Attach. Niissä on vähän eroa, mutta ei nyt sitten sen enempää. Okei, sitten se kysyy, että missä muodossa tai Weld Angle, eli jos on 22,5 astetta, niin se sulattaa yhteen asioita ja millimetri mittakaavaa tuodaan ja niin edelleen. Tämä on meille ok. Sitten malli pitäisi avautua tälleen. Ja laittakaa kättä ylös, jos saatte malli auki.
Aika moni on saanut auki. Ne, ketkä ei ole saanut auki, kysykää kaverilta, joka on saanut auki. Katsotte yhdessä ja mua voi pyytää apu. Ottakaa rendered display sinne sitten, niin pääsette näkemään, että missä kunnossa se malli on.